Yksi tämmöinen juliste on, missä lukee amatööripolitiikko. Tässä amatööripolitiikassa selitys kuuluu näin. Sanana amatööri perustuu latinan verbiin amare, rakastaa. Tästä johdettu amator, kirjaimellisesti rakastaja, viittaa siihen, että amatööri voi suhtautua intohimoisesti, ammattilaista intohimoisemmin, kiinnostuksensa kohteeseen. Amatööri on yksi mun mielestä maailman väärinymmärtymistä sanoista. Sitä käytetään pilkkasanana, sitä käytetään ihmisten tekemisen väheksymisenä. Suomessa tehtiin joskus 10-15 vuotta sitten semmoinen lakiuudistus kuin rakennusalan käänteinen arvonlisävero. Se on systeemi, jolla saatiin vähennettyä rakennusalan harmaata taloutta tosi paljon. Ja mikäli mä olen ymmärtänyt tarinan oikein, niin sen takana oli yksittäinen ihminen, joka oli miettinyt asiaa ja tullut siihen tulokseen, että haa, jos alvi toimisikin tällä tavalla rakennusalalla, niin tätä perinteistä harmaan talouden mallia ei voitaisi enää harjoittaa. Ja sen jälkeen se otti asiaksi olla yhteydessä päättäjiin ja kansanedustajiin ja ministereihin niin kauan, että joku kuunteli sen idean ja tajusi, että tämähän on helvetin hyvä idea ja otti sen esille eduskunnassa. Kenenkään hyvän idean keksineen ihmisen ei pitäisi käydä samaa paskaa läpi. Meillä on 5 miljoonan ihmisen arkijärki, josta voi syntyä ideoita, jotta me saadaan se järki sieltä käyttöön, niin meidän pitää luottaa siihen, että yksittäinen ihminen jaksaa niin kuin lyödä päätään peltiseinään loputtomasti, kunnes joku kuuntelee. Meillä ei ole varaa siihen. Niin sen takia me tarvitaan lisää amatööripolitiikkaa maailmaan. Politiikkaa, joka ei lähde ammattilaisuudesta, vaan lähtee sitten rakkaudesta ja halusta osallistua siihen.